Mä oon Hamyökkar Bäreroot, katu- ja kunnallistekniikan suunnittelija A-insinööreillä. Aika tyypillisiä työtehtäviä on se, että niin mulla on joku projekti, olkoon se vaikka Helsingille tai jollekin muulle kaupungille tai kunnalle, että suunnitellaan jotain joko uutta katua tai sitten nykyisen kadun perusparantamista, korjausta. Katusuunnittelun lisäksi mä teen myös siltojen yleis- ja vuositarkastuksia, eli kierteen tuolla maastossa tarkastamassa ja valokuvaamassa siltoja, etin niistä erilaisia vaurioita, katson, että onko ne kunnossa. Hyvä esimerkki vaikka kadun perusparannushankkeesta on sellainen, että niin jossain nykyisellä katuverkolla on ahdasta, siihen pitäisi saada vaikka busseille paremmin tilaa, tai sitten tarvitaan vaikka pyöräilijöille tilaa, tällä hetkellä siinä kaikki liikennemuodot on sekaisin. Ja sitten me tarkastellaan sitä, että miten sitä tilaa on käytössä, tutkitaan vaikka tietokoneavusteisesti sitä, että miten bussit siellä mahtuu kääntymään, paljonko siinä on tilaa käytössä, jos sen järjestelee uudelleen. Ja sitten sen pohjalta mietitään, että miten sen kadun voisi tehdä paremmin. Hyvällä suunnittelulla voidaan saada aikaan se, että jos se alueella, missä aikaisemmin pyöräily on vaikka ollut tosi kurjaa tai vaarallista, niin on jatkossa turvallisempaa ja helpompaa, että esimerkiksi koululaiset uskaltaa laittaa pyörän selkään kouluun, tai että niin on helpompaa päästä alueelta toiselle. Usein insinöörialat mielet jotenkin hirveän tylsiksi tai silleen, että niille ei tapahdu mitään jotenkin jännää tai vauhdikasta, mutta niin nämä on kuitenkin aloja, jotka vaikuttaa tosi paljon siihen, että millainen Suomi tulevaisuudessa on, miten meidän jokapäiväinen ympäristö muotoutuu. Ne on niitä, mitä me ratkotaan.